taas. Vetää tän nyt sille hienolla kunnon nopealla tavalla taas. Ken... Come on, slow coach, it's this way. This way. The shaking ground you feel is our attempt to clear the floodwaters. Treachery, Mandus. We were undone. Your children are trapped by this act. You must find them before it is too late. Kysymys on kuullut, että miksi se ei toimi. How can I find them? Always deeper, Mandus. Through the piston room and into the tunnels. Then find the bilge and flush the rotten water. I will help you where I can. But you must be swift, my little friend. Täällä on taas joku räjähtäne. Tuu. Apsi! Apsi! Tyy! Noin. Brum brum. Rappu on nyt tietää, mitä tässä tapahtuu. Ei enää vähän silleen, että mitä nyt voisi tapahtua. I have carried this world on my back with its legs about me. Damn this wretched soul. I am given birth to nothing but machinery. Elämä vain koneelle. Jes, me ollaan kohta yksin. Voittamaton on tuiskun pelko. Pidä puhua liian aikaisin. Tuonne ei päässy. Tänne päässy. Kohta kuitenkin yhtäkkiä kaatuu. Ui! Odottaa, eli oota. Ja puh! Ha! Löysin bugin. Avies! Ei voi olla kusessa. Vai mitä, Lari? Lari! Tuiskohan tän nyt auki? Ei vittu! Pue, still alive, still alive. Se on se auki. Hei, mun pitää löytää. Pitää löytää vittu. Ei. Miksi? Moi! Ha!
siellä vittu joku? Ui? Ei? Mikä vittu siellä oli? No niin vittu, ootte ollut täällä useammin. Nyt vittu, kun lapset kotiin arestiin. Mikä mun hypätä on? Nyt! Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm gonna rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar? Niin lapset, älkää leikkikö kellarissa. No ihan vitu vaarallista. Possuihmiset tulee ja syö. Olis ollut lukossa kuitenkin. I told you he'd come. Tietäjä. Extraordinary, quite extraordinary. And you built it all. Good God, man, you have been busy. It is wonderful how tragedy focuses the mind. What else is that? Fall into green pine and fade by hopelessness? Why not then simply die in that jungle amongst those dead temples? I don't know, person. Ai. Oikein kaunosti yhtää Pertti. Ylilaudalla, mitä vittu. Impossible. Piiniä! Ui saatana. Je peux pas le pas. Right. Random spammy, alright. Aika alussa varmaan. No siis... Epitityppäät. Tää varmaan aika alussa. Mä oon kerännyt kun pelata nyt joku... potuntti. Ei mitään harvata aavistusta. Seikkisti, että... Vittu! Vittu no lapsi! Oliks se lapsi? Mi vittu! Kyllä tosiaan jaksaa tän striimaa. Tätä saksalaista musiikkia vielä. Ei vittu.
vittunut Hilleri menni. Jalo! Viiniä taas. Mä en muuten huomasin jos, että nämä kaikki samat pöivät on täynnä viiniä. Ja porukka on... niin alkoholisoitunut. Ha! Ei voi olla ahdistavaa. Vitun ahdistavaa, hyi saatana. Harry Potteria ne on tappanu. Ihan vi... hampaatkin otettu. Lisää viiniä. Viiniä ja... noniin. Tapposi. Only in the fucking America! Ja kokis. Okei. Okay. Taas. Vittu oikö se näitä viinejä? Porukka on niin vitun juoppua täällä. Tänne kun las... melkein läpinäkyviä laseja ja... viinipulloa joka pullolla. Käy ostaa Pertti. Niin mäkin tein. Klak. Klik. Okei, kaks ovea. Vessa. Vessa. Ja peilejä, jotka ovat ihan vitun sumeita. Orekauppa. Kyllä. Sittenhän pitää mennä baariin. Tois mulla tuolla varmaan... 16 pulloa ite tehtyä kotiviiniä. No. Kohta se ei saanut puukore. Puukko sitten tehty. Pumps. Ah. Ei se haittaa pia. Oh yeah, come closer. Ah. Se on sekaa. Ei vittuu. Ja ovet jotka on lukossa. Ring! Pysikään tässä nyt olla huolissaan näistä sikoissa. Ainakin nää mä oon käsittänyt pelätti. Kyllä sen pitäis olla. Niin no, sikoihan tässä nyt olla ku... melkein koko ajan vasta. Voi vittu, ne tonne on paljon. Tuosta. Joo.
ollaan varmaan jonkunlaisella öljyn pumppauslaitoksella. Ja no, tää ei vaan ei pysty siirtämään tätä tosta. Ossu! Älä lyö itses! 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 Vittu mikä boss! Ui! Mitä? Kossa? Se porukka huutelee siinä. Askinta oli peritti tossa. Olisiko just joku parikymmentä minuuttia ennen kuin tulit kattoo striimiin. Mulla oli vähän ongelmia tän kanssa, koska mä aloitin tossa noin pari tuntia sitten itse asiassa, mutta mulla tuli joku ihmeen näytöohjaimen crashi, joka sitten aiheutti jonkunlaisen häiriön tässä amnesiassa. Niin piti ladata uudestaan koko peli. Tää on toiminut ainakin. Frictional Games on ainakin panostanut elämä ulkoilmaankin. Ihan vitu hieno. Mitä se pimpulopornolinkkä heittelee sinne? Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Lapset! Vittu. Addi, what the fuck? You're watching my stream. Mikä on tuo ääni? Ne vittu. All the orders. Mikä on tuo kanisteri? Aivan! Tuo menee sitten rekkaan. Right. Behold the Yeti powers! Tidin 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 tsh! Näkisikin jotain vittu. Piki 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 piki. On vielä possut tallon. Todellakin ihan sitä vaan musiikki. Mitä? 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 Käsi!
corner. Best gateway. Okei. Okay. Uskaltaa mennä. Joko. Mulla on uusi journal again. Ei. Mitä? Mitä on ollut tässä ennen? Onko mennyt soke? Harry! If you quit this, I'll meet you in the Damson Temple for a chair. Okei. Joo, nyt se öljykanisteri. Otaanko sanne vittu mennä? En mä tiiä. Vitun nopeasti pois täältä. Sen ei ne possujaa. Vittu! Kääntyny! Täällä tätä. Ei ole käsi. Anna. Ui vittu. Hienosti lähti kyllä auto käynti. This way, Papa. Come and see. Will it hatch? Can we take it home? Yes, my darlings. Of course we can take it home. Mitä? Hei! Mitä vittu? Mitä vittu? Miks ne laittaa jotain possuja hautaan? Alright. Hyvää työtä. Mielestäni päivä. Nope! Tällainen paikka. Vaatekasa ei joka puolella. Joka ei aukea. Tällainen ovi, joka ei aukea. Tuoleja. Metallisia tuoleja. Moro. Pilua. Eikö me ihan oikein, että siinä lukee Biblia? Bibua. Biblua. Biblia. Bibliua. Biblia. Kyllä, Biblia. Tu mikään naamari. Miksi? Thank you.
door. Sorry. Your faith shackles your vision, Professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel, of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind. Arasto? Arasto. Kynttilä. Kynttilä. Okei. Kiitos, Eekis. Kyllähän se auttaa nyt samalla kyytiä. Se on vaan vittu ees. Mene pois! Paha! Minulla on ase, joka on kynttilä. Haa. Pam pam. Iho! Ui! Ui, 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 ui. Kerro, mitä näet? Kynttilä, mitä näet? Vittu. Possuja! Jätän tänne tähän. Biblia. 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 Where's the beaks? Kiitos, Jekkis. Siihenhän se kuuluu. Minun pistolini. Woodrow? Ihan vitun dope. Tykkää olla mennä pimeässä. Ei. Miksi? Okei? Okay. Mikä vittu tuo ääni on?
niin, ollaan. Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea. Laita korvasi munaa. Voit kuulla meren. Litsilatsi. Lamppuvalkkyne ei ole hyvä. Ei ole hyvä. Öfnyf. Äiti. Ei. Puhutaan saksaa. Miksi? Mennään siellä ketään. Vaan puhuva katallinen laatikko. Ja Braforst. Perish. Perish to what? What the fuck? Ei vittu vielä taas olemas. Mitä? Äiti. Ei ole auttamassa. Kyllä. Valoa. Mitä täällä? Ei. Okei. Ei siinä vaan voi mennä. Pampu, joka ei toimi.
missä se on? Missä se on? Niin, pitäis pystyä mennä piiloon, mutta kun ei pysty. Ah, siellä! Vahvis. Täsi. Ah. Hyi. Ja näin pystyn menemään. Miksi? Pidettukaa. Kvik kvik. Vittu. Pidi. Tuossa seura. En tykkää. Astetta ylemmäs. Oh yeah. Possui. Miksi possuja? Miksi? Vittu! Kyllä kaunista. Approval. Oh! Ui vittu. Kärpäsin. Always the water and the sparks and the embers of the wheels. It's too bony. Onko se kellokin? It's too damn bony. Tarvitsisi sulkea, mutta... Pistä. Tiekki. Palaan kello.
What? Vittu. Tää mennään nukkuun. Jeffu! Meh. Pool! Okei, pelataan vielä se puoli tuntia. These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government, they make pigs of us all. But what solution, my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find. We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now. Joka nyt olisi turvallista ja... Pitäisikö aika restarttaa tai bootata tietokone? Tää lamppu on niin sekaisin. Vittu. Kumpi, on se oikee? Vasen. Kiitos. Passui. Jää, passui. Mitä? Auto. Ottaa ajaa passu. Aivan. Ja puhelin. Vitu hyvä nyt, Mandus. Beware the wretches who populate this compound. The way you seek is under the pistons. When you meet the saboteur, you will understand everything. Kyllä se näet ihan oikein, se oli possu, joka ajoi autoa. Tässä rekka. Tiedän sen tunteen. Possu ajaa. Vittu pimpula. Mä lähettelen niitä pornolinkkejä. No, mulla on kyllä aika hieno mielikuva muutenkin näistä rakaan kuljettajista. Eiks ne oo jo vähän possun tyylisiä? Pitäis mennä alas. Kiva, kiitos.
ehkä ne sytyttää. No varmaan pitää sytyttää. Laitetaan vähän tuulta pässää. Jes. Toinen onkin päällä. Ui! En tykkää. Kolmonen pois päältä. Okei. Puutone. Purdur. Mä kyllä vähän väärässä paikassa. Lisää ilmeisesti. Mitähän me tää riittää? Vielä se kolmaskin siihen mukaan. Käsi! Minä etin. Mä vaan pelaan. Kolmonen oli. Ei ole. Shit.
mutta... Mistä tuo ääni tulee? Mistä tuo ääni tulee? Hyvittu. Mä vittu se on siellä. Vittu se tulee tänne päin. Ei vittu. Et tulee. Mitäs sitten? Mitäs vittu sitten? Printti, mutta minne? Tervetuloa. Todellakin. Rambo time. Mä oon vain ymmärrän, mitä vitu se näki mut. Se vaan tuli pääsi, et se oli bleh. Ei ole pelkoa. Leroy Jenkins! Ui vittu! Mitä tässäkin olisi? Leroy Jenkins. Voi vittu, siellä on yksi. Vittu, se tulee tänne. Ei vittu. Älä tule tänne. Tänne. Kyllä.
Whee! Au! Joku se kello on 12. Lykossa. Back storage. Tarkoittaako tämä, että me menemme harrastamaan seksiä Harry Potterin? Maailma on sairas. Mitäs täältä? Aivan loistavat nämä ääniefektit tässä nytten. Ken viulu tuli viimeisen. Miu! Ja vittu puhelin. Hiljaa. Quickly, Mantis. Find the entrance nearby. The children weep in the darkness and the flood waters continue to rise. Okei. Mitä vittua? Pampata. Mitä tämä on? Dentist. Goes in the wrong place. It's a lock. No, in L. Eläinkokeita. Kallo. Kärpäsiä, missä?
olisiko mulle läydännumia täällä? Pyramidi. Ja lasit. Tuota. Kello on kohta 12. Minä taidan lopettaa tähän. Jatketaan huomenna. Huomenna tai yli huomenna. Huomenna. Tämä oli Amnesia. Holding pens. Courage. Mordor. Nope. No, kiitoksia kuitenkin kun jaksoitte katsoa. Tämän voitte myös sitten katsoa YouTubesta. Kiitos. No, hyvää yötä.